Pyytänyt arvostelussa puisto. Niin. Tää on ihan upea puisto. Tää on täällä jossain, en ihan tiedä missä. Me ollaan nyt vaan jossain. Ensimmäiseksi testataan tommosta. Ihas. Tähdet 1–5. Tää on tosi suuri. Tähdet 1–5. Niin. Mikä? Tuli arvostelu. Kuinka monta tähteä? Aha. 2 No niin, mene nyt 10 siihen. 000. No niin, kuinka monta tähteä? Joo, ok. Näistä nyt kattoo mitä teet. No niin, sitten seuraavana vauvakeino. Ne on niitä kaikista parhaimpia. No se on suttu ihan hyvä. Nyt me testaa tätä. Ui vitsi! Ui vitsi! Ui vitsi! Olipa, siitä se oli 5/5. Ui vitsi! Ui vitsi! Ui vitsi, se on niin mahtavaa. Mä löysin jotain vielä mahtavampaa. Oi vitsi, siellä on mies. No niin, nyt keinulautaan. Nyt mä tuun toisen. Joo. Onpa tylsä. Mä menen nyt tonne leikkimökkiin. Ui vitsi! Mitä nää on? Ui, mikä tää? Ei kato, täällä on luukku. Onko niitä pallilla? En mä tiedä. Vitsi tuolla me unohdettiin toi. Ui vitsi mikä tää on? Mikä tää on? Ai siellä menee tommonen. Näettekö te? Ui vitsi mikä tää on? Tää on kello, mut se on juuttunut. Sitten vielä tää. Tästä tää on kiipeilyä. Nyt kiivetään. Ui vitsi. Aika mahtava paikka tääkin. Toiseen puolelle tällainen Hyvät maisematkin täältä. harjoittelu. Moikka!